Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Ihmeiden aika ei ole ohi, tai en tiedä, onko tämä nyt sinänsä mikään ihme. Mutta nyt siis, kun yleensä syytetään tämän hallituksessa olevia perussuomalaisia tai kristillisiä, niin heille ei anneta minkäänlaista mahdollisuutta oikaista ainakaan tasapuolisesti esitettyjä väitteitä ja korjata ja tuoda omia näkemyksiään esille. Näin ei tämä valtamedia ole ainakaan tähän mennessä toiminut, vaan toiminut juuri sillä tavalla, että nämä, se pelko, että perussuomalaiset kannatus kasvaisi, ja tietysti kristillisdemokraattiin on jo periaatteessa valtamedialla vähän negatiivinen ajatus. Se nähdään uskonnollisena puolueena ja uskonto ei ole nyt kovin muodissa. Mutta nyt sitten niin, on ollut tämä opposition hyökkäys ja väite, jotta vesihuolto ollaan yksityistämässä ja kaikkea sellaista. Nyt oli siinä mielessä, että tähän yksityistämiskritiikkiin annettiinkin vastaus kokoomuksen kannasta Tere Sammalahdella, joka on kokoomuksen konservatiiveja. Hyvin harvoin siellä minkään konservatiivi saa mihinkään vastata. Ja hän kyllä aika tyhjentävästi tuon vastauksensa antaa. Eli jo edellisen hallituksen aikana tätä samaa asiaa oltiin valmistelemassa. Ja nuo sanamuodot, mitkä siellä on, niin ne johtuu jo ihan laistakin. Ettei voida siis sillä lailla sivuuttaa lainsäädäntöä. Eli siellä näissä valiokunnissakin tätä asiaa on käsitelty ja hän vakuuttaa, että ei ole tarkoitus yksityistää. Eli kuntien nykyinen määräysvalta vesilaitoksissa turvataan, kunnille annetaan etuosto-oikeus vesilaitoksissa ja yleisesti vesilaitosten omistamiseen liittyvä sääntely kiristyy. Näin ollen vesihuollon hallinnointi järjestetään niin, että määräysvalta pysyy suomalaisilla nyt ja tulevaisuudessa, sanoi Sammalahti. Ja että tuo kansalaisaloite, joka oli 89 000 allekirjoitusta keräsi, niin Sammalahden mukaan maa- ja metsätalousvaliokunta on vuonna 2021 asiasta laatimassaan mietinnössä ottanut kansalaisaloitteessa esityn toiveen huomioon. Eli ei vaikuttaisi olevan mitään syytä kauheeseen huoleen, mutta opposition tietysti täytyy olla huolissaan saadakseen jotain negatiivista hallituksesta ja jotain tämmöistä. Se on tietysti selvää, että ainakaan minä en näe sitä millään lailla viisaana näitä perustoimintoja kokonaan yksityistä. Se on huono asia, mutta se, että jos on joku projekti, ja tarvitaan yksityistä rahaa, niin mikä ettei, jos sitä on todella sen projektin tekemiseen hyötyä. Ja joka tapauksessa mä olen enemmän nyt huolissani tästä meidän vesihuollosta ylipäänsä, että missä mallissa se on. Yhä enemmän ihmiset mulle sanoo nyt näiden mun videoidenkin jälkeen, että he ovat huomanneet, että tosiaan veden myrkyttäminen on lapsellisen yksinkertaista. Mitään valvontaa suurimmalla osalla näistä vedenottopaikoista ei ole. Ja sehän tulee esille, että silloin tällöin tulee näissä kunnissa esille se, että vesi on, ei ole juotavaksi kelpaavaa ja joudutaan tuomaan sitten vettä jostakin muualta. Ja se havaitaan vaan sitten jonkun satunnaisen otannan kautta. Eli kunnissa ei edes seurata koko ajan sitä, että mitä sille vedelle tapahtuu. Eli kyllä varmaan valtava määrä ihmisiä, jos myrkytettäisiin, kerkeisi kuolla ennen kuin kukaan edes huomaisi mitään. Eli kyllä tämä puoli, tämä infran haavoittuvuus on edelleen vakava huoli meillä. Ja mun mielestä tätä ei pystyttäisi ratkaisemaan muuta kuin sillä tavalla, että tämä harmaa alue, joka nyt on olemassa, että puolustusvoimat hoitaa vain sodanajan asioita
ja kriisien asioita, siis näitä siviilipuoleen. He voi sattua vain semmoisissa tapauksissa, eikä Puolustusvoimilla ole voimavaroja puuttua tähän siviili-infran suojeluun. Ihan omat voimavarat menee varmaan sotilasinfran suojeluun. Mutta joka tapauksessa tilanne on se, että pitäisi olla tämmöinen siviili- ja sotilaspuolustuksen tämmöinen oma organisaatio, joka yhdistää nämä rauhan aikana niin, että meillä olisi vakavasti otettavaa infran suojelua. Ja mä olen puhunut tästä, miten siihen sotilaspoliisit voitaisiin ottaa, jotka on jo siellä reservissä, niitä mukaan. Ja jonkun verran täytyisi kyllä palkatakin ihmisiä, ei se pelkästään kertausharjoituksilla onnistu. Ja siinä voitaisiin käyttää, kun meillä on kerran valtava määrä virkamiehiä ja naisia, niin kyllä sieltä varmasti löytyisi heiltä mahdollisuutta tuijottaa jotain monitoria, asioita voidaan automatisoida. Mutta kaikki tuntuu siltä, että ensin pitää tapahtua jotakin, että edes sitten jollain lailla toimitaan. Ja onhan se aivan käsittämätöntä. Tässä on monen kanssa jutellut ja asiantuntijoiden kanssa, oikeiden asiantuntijoiden, jotka tuolla ruohonjuuritasolla menee, että ei ole vieläkään saatu selvitettyä, miten niiden vesihuoltopaikkoihin on päästy tunkeutumaan ja antennia kaadettua ja muuta. Jos niissä olisi lapset mukana tai nuoret tai joku juoppo tai jotakin sellaista, niin se ei vaikuta ollenkaan uskottavalta ja poliisi olisi jo ne saanut selvitettyä. Se, että niitä ei ole selvitetty, on ihan oikea uhkatekijä. Siis nyt meillä on tilanne, että Nordean kohdalla, mennään nyt tästä vesihuollosta pois, niin siellä on ollut koko ajan vaikeuksia, tiliäkään ei ole välillä näkynyt. Eli tässä puhutaan siitä, että joku toimija testaa, mitä he voivat tehdä. Ja varautuvat sitten, että he voivat tehdä paljon pahempaa. He katsovat, mitä vastapuoli tekee ja minkälaisia toimenpiteitä. Mutta mennään siihen sitten vaikkapa seuraavaksi. Kiitos teille oikein paljon. Tilatkaa kanava. Kun ei maksa mitään, kommentoikaa. Yläpeukkoa voi näyttää ja levittäkääpäs tätäkin videoa ja jakakaa sitä eteenpäin, että me saataisiin yhä enemmän ihmisiä miettimään näitä vesihuollonkin kiemuroita. Kiitos paljon. Hei hei!